Eli meillä on täällä Rauna Rahja. Moi. Jaana Rahko. Hei. Tiina Etelämäki ja Kaisu Hynnä Granberg. Ja keskustelun juontaa Saara Salomaa. Kiitos Leena ja kiitos meidän panelistit, kun olette päässeet paikalle. Kuten moneen kertaan ollaan kuultu ja kuten kaikki me täällä paikalla olijat hyvin omasta kokemuksesta tiedämme, niin mediakasvatusta tehdään paljon. Ja erilaisia mediakasvatusasioita myös julkaistaan paljon eri kanavissa. Mutta se, mihin me KAVissa havahduttiin jo kauan sitten, oli se, että yhtään liikaa ei julkaista sellaista suomenkielistä materiaalia, joka sopisi esimerkiksi oppikirjakäyttöön korkeakoulutasolla tai muuten opiskelijoille. Ja vuonna 2016 me julkaistiin monimuotoinen mediakasvatus niminen artikkelikokoelma, joka oli ensimmäinen tällainen meidän artikkelikokoelma, joka oli nimenomaan ajateltu oppikirjaksi. Ja on ollut todella mahtava huomata, että miten mukavaa palautetta siitä on vuosien varrella saatu ja kuinka paljon sitä on luettu tai ainakin ladattu. Ja emme ole itse vastuussa latausmääristä, emme ole kehittäneet jotain latausbottia kasvattamaan näitä latausmääriä, vaan uskomme siihen, että sitä on oikeasti myös luettu. Ja tästä syystä me sitten päätettiin, että olisi korkea aika tehdä jo uusi. Ja yhteistyössä kulttuuripoliittisen tutkimuskeskus Kuboren kanssa tällainen sitten viime syksyn aikana ideoitiin ja talven aikana toteutettiin. Ja tänään voidaan täällä iloisena ja ylpeänä juhlistaa sitä, että mediakasvatus hyvinvoinnin ja osallisuuden tukena artikkelikokoelma on nyt julkaistu. Ja oliko meillä dia, jossa on kaikki teoksen artikkelit nähtävissä. Täältä löytyy pienellä, mutta löytyy kuitenkin. Eli meillä on suuri joukko ansiokkaita kirjoittajia ollut mukana tätä kokoelmaa tekemässä. Ja tämä artikkelikokoelma tarjoaakin hyvin monipuolisen kattauksen mediakasvatuksen ja medialukutaidon tutkimukseen ja asiantuntijanäkökulmiin siitä, että mikä on mediakasvatustyön merkitys hyvinvoinnin ja osallisuuden tukemisessa eri ikäkausina ja erilaisissa elämäntilanteissa. Tämä artikkelikokoelma on jaettu kahteen temaattiseen osaan. Ensimmäinen niistä on tällainen elinikäinen medialukutaito, joka käsittelee mediakasvatuksen merkitystä elämänkaaressa. Ja näistä artikkeleista voi muodostaa käsityksen siitä, että medialukutaitohan on perustaito nykypäivänä kaikkina ikäkausina ja monenlaisissa tilanteissa eläville ihmisille. Sitten toisen osan teemana on ratkaisukeskeisyys, tai sitä yhdistää erilaiset ratkaisut, joita on kehitetty mediakasvatuksessa. Ja useat kirjoittajat on tutkimushankkeissa ja käytännön mediakasvatustyössä tuottaneet erilaisia käytännöllisiä ja teoreettisiakin ratkaisuja mediakasvatuksen ja medialukutaidon moniin haasteisiin. Ja näihin siis pureudutaan tämän kokoelman jälkimmäisessä osassa. Ja tässä vaiheessa haluan erittäin lämpimästi kiittää kaikkia teoksen julkaisuprosessissa mukana olleita ihmisiä, kaikkia näitä kirjoittajia ja toimituskunnan jäseniä, joita ilman tätä teosta ei olisi saatu aikaiseksi. Ja jälleen toivotaan, että teos otetaan mahdollisimman laajasti käyttöön, sitä jaetaan eteenpäin ja se tarjoaisi uusia näkökulmia ja työkaluja. Oli sitten opiskelija, kasvattaja, tutkija, mediakasvatuksen parissa muuten toimiva ammattilainen tai muuten mediasta ja mediakasvatuksesta kiinnostunut kansalainen. Mutta sen lisäksi, että voidaan todeta, että tämä hieno teos on nyt julkaistu, niin meillä on täällä keskustelemassa 4 teokseen kirjoittajaa. Ja ollaan otettu tähän erilaisia näkökulmia tähän paneeliin nyt, että kuvastamaan sitä moninaisuutta, jota kirjoissa on. Ja
otetaan sieltä järjestyksessä. Tervetuloa Kaisa Hynnä-Granberg, tutkijatohtori Turun yliopistosta, johtava asiantuntija Tiina Etelämäki Vanhustyön keskusliiton seniorisuhtoiminnasta, tutkijatohtori Jaana Rahko Vaasan yliopistosta ja mediakasvatuksen asiantuntija Rauna Rahja Mannerheimin lastensuojelun liitosta. Otetaan jo pienet alkuaplodit tässä vaiheessa. No niin. Ja nyt meillä on tämän aamun panelisteille se vaikein tehtävä, joka on, että heidän täytyy kyetä 2 minuuttiin tiivistämään, että mistä heidän artikkelissaan on kysymys. Ja aloitetaan tästä. Ole hyvä, Rauna. Yes, kiitos Saara, ja olen valmis tähän 2 minuutin hullutteluun. Ensinnäkin kiitos kovasti Kaville ja Kuporelle, että me saatiin Mannerheimin lastensuojeluliitolla mahdollisuus olla osa tätä julkaisukokoelmaa ja tuoda sitä nuorten lasten ajatusmaailmaa ja kokemuksia liittyen tähän yhteen ilmiöön, jota me nyt tässä meidän artikkelissa käsitellään, joka on netissä, verkossa, somessa, peleissä tapahtuva kiusaaminen, eli tiiviisti nettikiusaaminen. MLL eli Mannerheimin lastensuojeluliitto on tehnyt vuosikymmeniä jo kiusaamisen vastaista työtä, ja ollaan tehty hyvin pitkään myös mediakasvatuksen eteen erilaisia hankkeita ja projekteja ja työtä, esimerkiksi Finnish Safer Internet Center-hankkeen kumppanina. Näiden teemojen ja näiden töiden tavallaan sellaisessa rajapinnassa tämä nettikiusaaminen on kulkenut jo pitkän matkaa. Me haluttiin sitä mun kollegan kiusaamisen vastaisen työn erityisasiantuntija Virpi Pöyhösen kanssa pohtia, että mistä me nyt sitten todellisuudessa puhutaan, mitä tutkimukset ja erilaiset teoretisoinnit kertoo siitä, että mitä nettikiusaaminen on, kuinka yleistä, millaisia ilmiöitä siihen liittyy ja miten se näkyy lasten ja nuorten elämässä, miten he sitä kokee. Ja tätä me haluttiin lähteä penkumaan, ja iso osa tässä meidän taustalla oli myös se, että ollaan MLL:ssä tehty viimeisen 5 vuoden aikana 3 isoa kyselyä nuorille itselleen liittyen näihin teemoihin, median käyttöä ja verkossa tapahtuvaa kiusaamiseen. Me haluttiin tuoda sitä nuorten ääntä tämän artikkelin kautta. Mitä he itse kertoo tästä ilmiöstä, miten he sanottaa niitä kokemuksia ja sitä tematiikkaa, jota me haluttiin lähteä tässä tutkimaan. Me tultiin siihen tulokseen, että tämä määrittelykin on jo itsessään tosi haastavaa, koska sitä on määritelty niin monella eri tavalla, mutta pyrittiin sitä sinne kiteyttämään ja myös tuomaan niitä seurauksia, vaikutuksia, mitä nuoret erilaisissa tutkimuksissa tai näissä meidän selvityksissä tuo esille, että miten se näkyy. Nuoret kaipaa tosi paljon aikuisten sitä vakavasti ottamista ja sitä, että aikuiset ymmärtää, että tämä on ilmiö, joka koskettaa ei välttämättä kaikkien nuorten elämää, mutta se, joiden elämää se koskettaa, niin se koskettaa sitä todella syvästi ja aika pitkilläkin mahdollisilla seurauksilla ja vakavilla tavoilla. Sitten lopuksi me pyrittiin myös siihen, että näiden nuorten näkökulmien esille tuomisen lisäksi me haluttiin tuoda tämmöinen kokeilu, joka liittyy aika paljon siihen MLL:n työhön muutenkin, että miten tämmöiset sosioemotionaaliset oppimiset ja ne taidot suhteessa medialukutaitoon, miten ne käy yksiin ja yhteen ja mitä me voitaisiin käytännön mediakasvatuksessa ja aikuisina ammattilaisina tehdä, jotta tämä ilmiö nuorten elämässä vähenee. Kiitos. Palataan tähän kysymykseen myöhemmin, että mitä me voimme tehdä. Juuri näin. Jaana, ole hyvä. Mitä sinun artikkelisi käsittelee? Kiitos, ja kiitos, että kutsuttiin tänne paneeliin. Mä olen tosiaan itse taloustieteen tutkija, ja olen tutkinut niin kuin talouslukutaitoa, en niinkään medialukutaitoa, mutta tosiaan tässä artikkelissa sitten kollegani Maria Eronen-Vallin kanssa lähdettiin pohtimaan, että mitkä on ne talouslukutaidon ja medialukutaidon yhtymäkohdat. Ja nyt kun meidän erilaiset taloudelliset päätökset siirtyy aina vaan enemmän ja enemmän niin kuin verkkoon ja digitaaliseen muotoon, niin täällähän me tarvitaan niitä perinteisiä oman taloudenhallinnan keinoja, mutta sitten myös medialukutaidon tai digitaalisen lukutaidon osaamista, että me pystytään niitä päätöksiä tekemään. Ja sitten tässä artikkelissa me tarkasteltiin erityisesti nyt verkossa tapahtuvia huijauksia, ja tällaisia huijauksia, joilla pyritään tavoittelemaan jollakin tavalla taloudellista hyötyä. Me otettiin muutamia esimerkkejä niin kuin astroturfauksesta, tämmöistä huijausverkkokaupoista ja sitten verkossa olevista sijoitushuijauksista. Ja me näiden niin kuin muutaman konkreettisen esimerkin avulla pyrittiin käymään läpi ja tunnistaa, että mitä on niitä tyypillisiä tunnusmerkkejä, joita näihin liittyy, ja mitkä sitten on ne niin kuin
talouslukutaitoon tai medialukutaitoon ja tämmöisiin ohjeistuksiin liittyvät asiat ja taidot, jotka nyt voi auttaa meitä tunnistamaan näitä ja sitten toisaalta varautumaan ja suojautumaan tämmöisiä huijauksia vastaan. Kiitos. Kiitos. Ja täällä vilahti sellainen sana, mikä ehkä kaikille ei ole tuttu. Mitä on astroturfaus? Astroturfaus on tällaista esimerkiksi keskustelupalstalla joku esimerkiksi kaupallinen tai voi olla myös niin kuin vaikka poliittinen toimija, joka pyrkii esiintymään tämmöisenä tavallisena ruohonjuuritason median käyttäjänä ja sillä sitä kautta niin kuin vaikuttamaan yleiseen niin kuin mielipiteeseen jostakin kaupallisesta toimijasta tai voi liittyä johonkin poliittiseen ideologiaan myös. Eli kun laitat kaveris kehumaan sun Airbnb-kämppää, niin tässä on kysymys siitä. Jos on niin kuin kaupallinen toimija itse, joka masinoi tämmöistä viestittelyä. Kiitos. Tiina, ole hyvä. Kiitos. Vanhuston keskusliiton seniorisuustoiminnassa on kymmenisen vuotta tehty töitä seniorien digitaitojen ja digiosallisuuden kasvattamiseksi. Sinä aikana seniorien eli yli 65-vuotiaiden digitaidot on kasvanut paljon, yhä useampi on siellä digimaailmassa mukana, mutta se tarkoittaa, että yhä enemmän seniorit tarvitsevat erilaisia taitoja, mitkä sinne digimaailmaan liittyy, ja nämä mediataidot on vahvasti sitä. Me ollaan näissä verkostoissa ollut pitkään mukana ja huomattu, että lapsille ja nuorille tehdään valtava hyvää ja tärkeää työtä paljonkin. Meille keski-ikäisillekin tehdään jonkun verran muun muassa eri työnantajien kautta ja avulla, mutta sitten ne yli 65-vuotiaat on vähän paitsiossa. Ikään kuin elinikäisellä oppimisella olisi kuitenkin joku yläikäraja. Ja huomattu, että tutkimustakin on aika vähän meidän kohderyhmällä. Toki vaikka Lapin yliopisto on tehnyt sitä jonkun verran ja Kavilla ilman muuta on myös kaikista ikäluokista. Mutta haluttiin lähteä selvittämään viime syksynä, että mistä yli 65-vuotiaat saavat ajankohtaisen tietonsa, miten he seuraavat maailmankulkua ja miten he osallistuvat vaikka mediakeskusteluihin. Kerättiin hyvältä joukolta tietoa ja vastauksia ja lähdettiin sitä tähän artikkeliin perkaamaan. Meidän seniorithan seuraa maailmanmenoa hyvin aktiivisesti. 95% heistä saa uutisensa televisiosta. On muitakin mediakanavia käytettävissä, mutta ehkä he eivät ole löytäneet syytä, että miksi vaikka lisätä niitä kanavia, mikä on sitten osana ikään kuin meidän huolta. Pyritään sitä viemään eteenpäin. Osallisuus on hyvin tärkeä, oli sitten mikä ikäluokka tahansa, ja ne mediataidot on tänä päivänä niin iso osa sitä, että pystyy vaikka asioimaankin, ymmärtää mikä on huijaussivusto, että päädytään näihin vaikka taloudellisiinkin huijauksiin, että nämä kaikki ikään kuin asiat nivoutuu yhteen. Puhutaan siellä artikkelissa, tuodaan niitä ikään kuin lukuja esiin, ja yksi pointti vielä, minkä haluan nostaa sieltä, niin pohdittiin luotettavan tiedon arviointia, että miten seniorit, millaisia keinoja heillä on ja tietävätkö he, mitä on vaikka valeuutiset. Ja suurin osa heistä oikeastaan vastasi niin, että kyllä he osaavat tunnistaa valeuutiset. Ja kun kysyttiin keinoja siihen, niin hirveän moni vastasi maalaisjärki tai intuitio. Ja tavallaan ne on ihan loistavia, mistä lähtee liikkeelle. Kyllä, se on se kaiken alku ja juuri. Mutta sitten jos on vaikka deepfake-videoita, niin ei se ihan hirveästi maalaisjärjellä sitten enää kuitenkaan tee mitään. Me tarvitaan myös semmoista konkreettista keinoa, miten sitten lähtee viemään niitä asioita eteenpäin. Nyt mä ehkä lopetan, ennen kuin uppoudun liian syvälle. Kiitos. Mun täytyy sanoa tähän, että todella siis tämä senioreen, mitä sanoit, jääminen paitsi on, niin on myös sillä tavalla tullut silmille, että kun on katsellut maailmalta esimerkiksi ihmisten medialukutaitoa mittaavia tai tutkimuksia, jotka yrittävät mitata ihmisten medialukutaitoa, niin usein jopa tämmöinen seniori ikäluokka on kokonaan jätetty ulos näistä tutkimuksista. Ja sitten kun todetaan, että tämä ja tämän maan ihmiset ovat näin ja näin medialukutaitoisia, ja sitten katsoo, että kysymyksessä on esimerkiksi 15-60-vuotiaat ihmiset, niin heräähän siinä kysymys, että missä ne loput 30 vuotta suunnilleen niin kuin on. Että usein se on todella hyvin konkreettista se, miten seniorit jätetään näissä asioissa syrjään, ikään kuin se ei heitä koskettaisi ollenkaan. Mutta tosi tärkeä pointti. Meillä on 1,3 miljoonaa eli 65-vuotiaista, niin ihan pienestä porukasta ei ole kyse, joka jää ulos. No ei mene enää virhemarginaaliin. Ei mene. Toi porukka. Kaisu.
Joo, kiitos munkin puolesta kutsusta tähän paneelikeskusteluun. Ja omassa tässä tutkimusartikkelissa niin mulla on semmoinen mediakasvatuksen osa-alue tarkastelussa kuin sosiaalisen median kehoihanteet ja siihen liittyvä mediakasvatustyö, jota tehdään niin kuin etenkin yläkouluissa ja sitten toisen asteen oppilaitoksissa. Ja tässä artikkelissa pohdin sitten sitä, että mikä olisi semmoinen mahdollisimman hedelmällinen tapa tehdä tätä mediakasvatustyötä näissä kouluissa. Ja mulla on aineistona just yläkouluissa ja toisen asteen oppilaitoksissa työskenteleviä kasvattajia. Ja koen, että tämä aihe on todella tärkeä. Me varmasti kaikki allekirjoitetaan, että se on semmoinen aihe, joka on niin kuin paljon mediassa ja siitä keskustellaan paljon. Mutta sitten yllättävää kyllä, jos tarkastelee näitä eri tahojen tuottamia mediakasvatusresursseja, niin nimenomaan tästä aiheesta jotenkin ei ihan semmoista niin kuin täsmätietoa tai täsmällisiä semmoisia niin kuin ihan konkreettisiakin niin kuin vinkkejä, että miten tätä mediakasvatustyötä voisi toteuttaa, niin ei hirveästi löydy. Joten senpä takia olen tähän aiheeseen tarttunut omassa tutkimuksessani. Ja toinen syy ehkä se, että mitä nyt olen keskustellut noiden kasvattajien kanssa, niin he kokee, että tämä aihe on tosi tärkeä, kaikki on hyvin vahvasti sitä mieltä, mutta sitten he myös ajattelee, että se aihe on niin arka ja semmoinen sensitiivinen, että siitä on tosi vaikea puhua nuorten kanssa. Joten tarvetta tämmöiselle niin kuin pohdinnalle ja uudenlaisten niin kuin työkalumenetelmien ikään kuin luomiselle kyllä mun mielestä on hyvinkin paljon. Ja tässä mun artikkelissa käsittelen mediakasvatusta ylipäänsä. Mä ajattelen, että se on sellaista ikään kuin se on sellainen hoivaava käytäntö ja se on sellaista niin kuin tiedollista hoivaa ainakin ihanteellisimmissa muodossaan, jossa niin kuin sekä ne opettajat ja muut kasvattajat että ne nuoret, että he voi vaihdellen toimia semmoisessa niin kuin hoivaajan ja hoivatun roolissa. Eli että siinä on semmoista niin kuin vaihtelevuutta ja niin kuin refleksiivisuutta siinä suhteessa. Ja mä koen, että tämmöinen niin kuin hoiva-ajatuksen tuominen tähän mediakasvatukseen on siinä hyödyllinen, että siinä kun puhutaan näistä vaihtuvista rooleista, niin huomio keskittyy esimerkiksi semmoiseen seikkaan, mitä monet kasvattajat on mulle puhunut, että he kokee, että esimerkiksi mitä tulee just kuvien muokkaamiseen, somekuvien muokkaamiseen, että nuorilla itse asiassa on paljon enemmän siitä tietoa kuin heillä itsellään, että sikälikin niin kuin on kannattavaa, että välillä niin kuin ehkä ne nuoretkin voi toimia sitä niin kuin, tavallaan kasvattajina näille opettajille näissä tilanteissa. Ja sitten toisaalta myös tämä hoivaava käytäntö on sellainen, että se on semmoinen hyvin, hyvin kunnioittava käytäntö. Vältetään ikään kuin semmoisia tilanteita, joissa se kasvattajan vahva näkemys siitä, että mikä on parhaaksi nuorelle, että se ikään kuin ajaisi yli sen nuoren oman kokemuksen kanssa. Ja sitten toisaalta myös ajattelen, että se hoiva on erityisen tärkeä, kun puhutaan tämmöisestä aiheesta kuin kehoihanteet, joka on kuitenkin arka ja sensitiivinen monelle. Kiitos, Kaisu. Ja tämä on todella mielenkiintoinen tämä hoivan käsitteen tuominen tähän mediakasvatukseen. Varsinkin sellaiset ihmiset, jotka ei ole niin sisällä siinä, että mistä on kysymys mediakasvatuksessa ja medialukutaidossa, niin mulla on sellainen tunne, että helposti sitä ajatellaan hyvin semmoisena akateemisena. Ikään kuin, että jos koulussa tehdään mediakasvatusta, niin se on jonkunlainen faktantarkistusharjoitus tai joku tällainen niin kuin, hyvin sellainen niin kuin, pelkästään järkiperäisyyteen pohjaava käytäntö, minkä takia sitten helposti sanotaan, että ei se kuulu tämän ikäisille tai tuon ikäisille tai tällaisille henkilöille, koska he eivät kykene niin kuin jollain tavalla tarpeeksi abstraktiin ajatteluun tai analyyttiseen, mutta hoiva on ainakin ensi lukemalta niin valtavan toimiva käsite siinä, koska hoivassahan on kysymys välittämisestä. Kyllä, se on ennen muuta semmoinen välittävä käytäntö, miten mä sitä itse käsittelen tässä artikkelissa ja muutenkin mielellään. Kyllä, ja varmasti kun puhutaan siitä hyvinvoinnista ja niitä uhkaavista tekijöistä, niin kaiken ikäisillä ihmisillä, mutta varmasti lapsilla ja nuorilla ehdottomasti, niin on myös niin kuin
tarve siihen, että he kokee, että he tulevat kohdatuksi myös välittämisen tasolla, eikä vain esimerkiksi numeroina ja suorituksina. No niin. Joo, tässähän ihan innostuu uusia näkökulmia. Tosi hienoa. No niin, paneeli lähtee lapasesta jo ensimmäisen vartin jälkeen. Se on hyvä merkki. No, sitten. Mennään kuitenkin tästä nyt vielä sitten tällaisiin ihan peruskysymysten äärelle. Eli miten te näette omasta näkökulmastanne mediakasvatuksen mahdollisuudet ja suurimmat haasteet osallisuuden edistämisessä? Eli mitä toimia jo on ja mitä pitäisi vielä olla paljon lisää? Aloitetaan vaikkapa Tiinasta. Joo, tätä maailmaa ehkä vähän sivusinkin jo äsken, mutta haasteita tosiaan on, että meidän kohderyhmille, senioreille ei hirveästi niitä varsinaisia työkaluja, toimenpiteitä ole. Iso haaste on se, että ne seniorit, jotka haluavat erityisen paljon oppia lisää mediataitoja, niin he pystyvät usein sitä oppimaan vaikka kirjastojen tai kansalaisopistojen kautta. Mutta he, jotka eivät niihin tietoisesti hakeudu, niin ovat aika ulkona niistä oppimisen mahdollisuuksista. Ja kyllä se on iso osa pois osallisuudesta myös, jos ei pysty vaikka riittävällä ikään kuin tiedolla ja taidolla niitä uutisia seuraamaan tai miettimään, että mikä on oikea uutinen, mikä on huijausta, vaikka asioidessakin, että miten tunnistaa joku sivusto, mitkä on semmoisia merkkejä, mihin mennä, mistä tietää, että on oikeassa paikassa tai siellä, missä haluaisikin olla. Nämä on ikään kuin isoja kysymyksiä meidän kohderyhmälle sekä osallisuuden että ihan arjessa pärjäämisen näkökulmasta. Mitenkä, kun sulla nyt on pitkä kokemus tästä seniorien kanssa työskentelystä, niin koetko sä, että se joukko, joka jää tai jättäytyy ulkopuolelle, niin onko siinä roolia myös sillä, että he pelkää sitä tilannetta, että jos tulen huijatuksi, jos en osaa? Että se ei ole pelkästään tämmöinen niin kuin erittäin valistuneeseen ja pätevään niin kuin päätökseen perustuva päätänpä jättäytyä ulkopuolelle. Joo, kyllä me ollaan aikamoisia tunneolijoita me ihmiset ja me tehdään välillä periaatepäätöksiä asioista, mistä ei pitäisikään. Se liittyy ikään kuin kaiken ikäisiinkin. Välillä itsekin teen hassuja päätöksiä ihan koska vain niin haluan ja koen jo aina joskus. Mutta hirveän moni seniori on kertonut meille, että ei halua koskea digilaitteisiin, koska pelkää, että joku vie identiteetin ja rahat. Mm. Että kyllä se on ihan todellinen uhka. Ja samalla kun meidän pitää kertoa, että huijauksia on ja kertoa keinoja, miten niitä tunnistaa, niin meidän pitää pystyä rohkaisemaan heitä käyttämään digilaitteita ja oppimaan niitä keinoja. Me sanotaan pääsääntöisesti aina, että käytä enemmän, älä vähemmän niitä digilaitteita. Mitä enemmän niitä käyttää, niin sitä paremmin siihen rutinoituu ja oppii lukemaan erilaisia tilanteita ja sisältöjä. Mutta toki se ei itsestään käy, että apua siihen tarvitaan. Pitää olla muita ihmisiä myös auttamassa ja pitää olla niitä työkaluja ja aineistoja siinä tukena. No nyt kun tähän huijauksiin ja muihin päästiin, niin Jaana, mitä sä näkisit tämän niin kuin osallisuuden edistämisen Joo. tästä oman työn näkökulmasta? Joo, tosiaan jos mä lähden niin kuin tämmöisen oman talouden hallinnan näkökulmasta, niin kyllähän meillä on paljon tutkimusnäyttöä siitä, että se niin kuin talouskasvatus ja parempi talousosaaminen sitten niin kuin johtaa parempaan oman talouden hallintaan, niin kuin pienempään alttiuteen erilaisen taloudellisille riskeille ja sitä kautta niin kuin parempaan semmoiseen taloudelliseen osallisuuden tunteeseen ja kokemukseen. Ja tältä pohjalta on niin kuin paljon hyvää työtä on tehty, että niin kuin peruskoulun opetussuunnitelmassa näitä pyritään ottamaan paremmin huomioon ja sieltä ehkä jonkun voisi nostaa vaikka niin kuin tämä yrityskyläkonsepti, mikä on sellainen, miten minkä kautta niin kuin peruskouluikäiset lapset ja nuoret pääsevät niin kuin tämmöisen roolipelaamisen niin kuin keinoin tekemään niin kuin niitä taloudellisia päätöksiä, mitä he, sen ikäiset ei ehkä niin kuin muuten hirveästi pääse tekemään. Että siellä pääsee niin kuin käytännössä tekemään niitä. Mutta sitten ehkä mitä niin kuin tarvitaan vielä lisää, on tosiaan tämä, mitä se digitaalinen talouslukutaito on. Että mitkä on ne niin kuin medialukutaidon, digitaalisen lukutaidon niin kuin elementit, jotka meidän pitäisi ottaa mukaan siihen talouskasvatukseen, sen niin kuin talouslukutaidon tukemiseen. Ja onko se sitten, että sitä medialukutaidon, mediakasvatuksen osiat pitäisi tulla mukaan siihen talouskasvatukseen, vai onko se, että se talousteemat pitäisi olla
niin kuin osana sitä mediakasvatusta? Tähän mulla nyt ei ole vastausta, mutta mun mielestä se on tärkeä kysymys, että niin kun nähdään, että näiden niin välillä on se, niin kun, että ne liittyy toisiinsa ja molempia tarvitaan. Ja ehkä siihen tässä tunteiden roolista, niin tämähän on toinen asia, mikä niin kun nähdään tosi vahvasti, että, miten se että ne tunteet ja ne niin kun asenteet, mitä meillä on esimerkiksi jotain tiettyä niin kun, vaikka taloudenhallintaa ja vaikka ihan matematiikkaa kohtaan, niin se vaikuttaa siihen, että jos me koetaan, että nämä on vaikeita, niin sitten me ei haluta tehdä niitä, ja sitten niin se muodostuu vaikeita ja siitä niin kuin seuraa erilaisia ongelmia. Eli myös tämä, että miten me osataan, kysytään tukemaan niitä positiivisia tunteita ja sitä niin kuin onnistumisen kokemuksia, niin sillä on sitten, siihen pitäisi pyrkiä vielä enemmän. Kiitos. No, Rauna. Osallisuus, mediakasvatus ja niinpä, teidän työ niinpä tässä nettikiusaamisviitekehyksessä erityisesti, mistä nyt artikkeli. Kyllä. Se on tietysti jotenkin, mä rupesin miettimään nyt tässä, kun osallisuudesta puhutaan, niin, ja ihan sitä omaakin artikkelia, kun pohdittiin, niin mitä me tavallaan sillä osallisuudella sit loppuviimein tarkoitetaan ja miten me sitä määritellään, niin se voi olla myös ihan hedelmällinen sen niin kuin mediakasvatuksen kehittämisen näkökulmasta. Mä tuun itse lasten ja nuorten osallisuuden tiimistä MLL:stä. Ja siellä me mielletään osallisuus sit lasten ja nuorten näkökulmasta esimerkiksi niin, että on kyse siitä, että sä uskallat tuoda esille sun oman mielipiteen. Sä saat sille vastakaikua, sä saat sille arvostusta, sä saat sille ymmärrystä tai uusia näkökulmia. Ja sen lisäksi siihen liittyy tämmöinen niin kuin ehkä sit sosiaalisempi aspekti, että sulla on sä oot osa ryhmää, sä kuulut joukkoon. Se on valtavan tärkeä juttu siinä, että osallisuus ihan missä tahansa kontekstissa, ihan missä tahansa ikäryhmässä toteutuu. Ja me voidaan ajatella niin, että ne tunteet on tosi tärkeitä ja se kaikki välittävä ja empatia ja kaikki tämä tässä. Mutta osallisuutta ei tapahdu, jos meillä ei ole kokemusta siitä, että me ollaan turvassa. Ja se turvallisen ilmapiirin, turvallisen tilan luominen, on se sitten näin kasvokkain tai on se siellä digitaalisissa ympäristöissä, niin se on ehkä sellaista, mitä me jokainen mediakasvattaja tässä salissa ja etälankojen päässä voidaan miettiä, että miten me voidaan esimerkiksi nyt lapsille ja nuorille tuottaa sitä turvallisuuden kokemusta. Tässä seurassa on ok mokata, tässä seurassa sä saat sanoa ja olla epävarma ja muuta, ja sua ei jätetä ulos. Ja sehän liittyy tietysti sitten suoraan hyvinvointiin ja kaikkeen tällaiseen. MLL tekee paljon erilaisia mediakasvatusavauksia, on paljon koulutustoimintaa ja materiaaleja ja luentoja ja mitä kaikkea. Ja se, missä tämä turvallisuus on tullut erityisen paljon esille, on meidän nuorten netti, joka on tämmöinen verkkosivu, jolla on siis satoja tuhansia käyntejä vuosittain, joka on ollut tosi suosittu nuorten itsensä parissa, erityisesti sen keskustelufoorumiinsa kautta. Voitte kuvitella, että meillä on verkkosivu, jossa on ihan vanha kunnon keskustelufoorumi, jossa nuoret kirjoittaa kaikenlaisista asioista, liittyy ne mediaan tai verkkoon tai sosiaaliseen mediaan, mihin tahansa, tai ihan mihin tahansa muuhun ilmiöön. Niin he kokee, että se paikka, tai ainakin kertoo meille, että se tuntuu turvalliselta. Siellä on joku aikuinen, joka moderoi ja katsoo, että asiat menee ok. Ja ehkä sinne on onnistunut syntymään joku tämmöinen turvallinen tila, jossa sitten jakaa ja olla osa sitä yhteisöä. Kiitos. Tuo on todella hyvä muistutus, kun me aina välillä vähän vinosti hymyillään, kun varmaan 10 vuotta on jo kerrottu, että ei nuoret käytä enää mitään Facebookia tai näin, niin sitten ne aina ilmoittaa kuitenkin kyselyissä käyttävänsä sitä kuitenkin. Ja sitten tämä, että nuoret käyttävät siis myös keskustelufoorumia, joka on niin kuin antiikkinen kyllä platformi verrattuna vaikkapa Facebookiin. Boomerin sydäntä lämmittää. Kyllä, ihan tulee oma nuoruus mieleen. mä vielä mietin tätä turvallista tilaa siinä mielessä, kun kaikki mediakasvattajat on kuulleet, ja ainakin minä ja moni muu sen sanoneetkin nuorille, että pitää aina muistaa, että jos nettiin jotakin laittaa, niin se voi olla siellä ikuisesti ja näin poispäin. Niin, ja siis sehän sinällään pitää paikkansa, ei siinä mitään, mutta se ei ole kauhean semmoinen niin kuin turvallinen ja rohkaiseva ajatus, että jokainen asia, sana, minkä sä kirjoitat, niin sun pitäisi niin, kuin niin kyllä tarkasti sitä vahtia. Niin onko teillä tähän jotain näkökulmaa, kun sä mainitsit, että on ihan ok mokata, niin ootteko te tätä
pyrkineet jotenkin taklaamaan tätä kaksinaisuutta, että jos sanotaan, että on ihan ok mokata, mutta kaikki naulaa sulle ikuisesti niin, jälkeenpäin. Tämä on tosi iso haaste ja on paljon kyse myös siinä, että ollaanko tavallaan yksityisen vai julkisen ryhmän vai mikä tavallaan sen ympäristön luonne on, niin sitä pitää aina miettiä. Mutta paljon kun me tehdään esimerkiksi kouluissa töitä, niin siinä luokkahuoneessa jo sen, että miten sä rakennat sen turvallisen tilan siihen. Mutta me nähdään esimerkiksi, jos tätä nettikiusaamista ajattelee ja pohtii, niin kiusaaminen ihan missä tahansa kontekstissa, niin sehän on useimmiten ryhmäilmiö. Siihen liittyy tällaisia valta-asetelmia tai vallan epätasapainoa tai erilaisia rooleja. Ja ne, joita me koitetaan esimerkiksi vahvistaa, niin on ne, jotka ei välttämättä liity siihen tilanteeseen millään tavalla, jotka on ikään kuin niitä sivusta seuraajia, että mitä he voi tehdä, miten he voi puuttua tai lohduttaa tai kannustaa tai välittää hänestä, joka kenties sitten jonkun väärin kohdellun asian uhriksi on joutunut tai kohteeksi. Ja siellä me nähdään, että se turvallisuus ei välttämättä ole läsnä, ei välttämättä ole niin, että nuori kokee, että mun on turvallista tässä vaikka puolustaa mun kaveria tai tehdä jotain empaattisia hyviä tekoja, koska se ympäristö ei ole turvallinen. Ja tämä tavallaan liittyy myös siihen, että mitä ne alustat, millaisia mahdollisuuksia ihan ne teknologiset ympäristöt antaa sille, että miten sä voit ilmiantaa tai saada apua sieltä alustalta itseltään. Tämä ei ole missään nimessä asia, jota nuorten pitäisi yksin joutua tahkomaan tai edes heidän ammattilaisten tai aikuistensa. Kyllä mä näen, että tämä on asia, joka leviää ja laajenee sinne ihan suoraan niiden alustojen ja teknologiajättien äärelle. No Kaisu, tästä turvallisesta tunteesta varmasti päästään hyvin sun aiheeseen. Miten sä näkisit, että tämä edistää osallisuutta, tämä sun näkökulmasi mediakasvatuksen hoivaavana käytäntönä? No, mä kuuntelin tässä kiinnostuneena sun puheenvuoroa ja just sitä, että miten tavallaan niin kun lähdet määrittelemään sitä osallisuutta. Ja mulla oikeastaan, kun kuulin tämän kysymyksen, niin ajatukset lähti vähän niin kun samoille teille, että pohdin, että mitä se osallisuus tarkoittaa. Ja mä itse tutkimuksessani ja muutoinkin ajattelen, että se on nimenomaan sitä, että nuorillahan ja kaikilla on tiettyjä, tai on tämmöiset viestinnälliset oikeudet, että nuorillakin pitäisi olla oikeudet käyttää vaikka sitä sosiaalista mediaa ja olla niin kuin tavallaan näiden digitaalisten teknologioiden kautta sitä osa tätä nykyyhteiskuntaa, koska kuten kaikki tiedämme, niin se, paljon asiat pyörii digitaalisen kulttuurin ympärillä ja asioita hoidetaan niin kuin digitaalisten välineiden välityksellä nykyisin. Ja mä itse asiassa aloin ajatella tätä keskustelua tai olen kiinnostuksella seurannut silleen vähän sivusta sitä keskustelua tästä koulujen kännykkäkiellosta ja mitä se voi merkitä niin kuin nuorten digitaalisten oikeuksien ja osallisuuden kannalta. Ja en tällä missään nimessä tarkoita sitä, että mun mielestä niiden kännyköiden pitäisi siinä vaikka oppitunnilla ehdottomasti saada olla esille, että ymmärrän sen tarpeen niin kuin että mitä syytä ikään kuin sillä olisi kännykällä olla siinä mukana, mutta mä vähän pelkään tai on herännyt sellaisia ajatuksia, että mitä jos tämä niin kuin kielto ja nämä rajoitukset menee jotenkin vähän liian pitkälle, tai jos pahimmassa mahdollisessa tapauksessa tämä luetaan jotenkin sillä tavalla, että jos ne kännykät on kiellettyjä koulussa, niin ei tarvita enää mediakasvatusta, ei tarvita mediakasvatuksellisia keskusteluja vaikka koulussa, kun jos nuoret ei vaikka saisi käyttää TikTokia ollenkaan, jos siihen tulisi ikärajoitus, niin että siirryttäisiin jotenkin semmoiseen, että se ikään kuin se rajoitus ja kielto olisi riittävästi. Ja varmasti kaikki ymmärretään, että eihän se niin ole, koska vaikka nyt joku sanotaan 14-vuotias nuori ei saisikaan käyttää TikTokia, niin se ei tarkoita, että hän ei jotenkin siitä kuitenkin pääsisi siitä alustasta myös jo siinä iässä osalliseksi saati sitten niin kuin myöhemmin elämässään. Ja niin kuin tässä puhuttu, niin eihän se niin kuin mediakasvatuksen tarve mitenkään pääty kuin seinään siihen, kun tulet täysi-ikäiseksi. Eli että toivon, että se niin kuin rajoittaminen ja kielto ei tavallaan ikään kuin, että sitä ei nähtäisi semmoisena niin kuin korvaavana sille mediakasvatukselliselle keskustelulle ja erilaisten mediakasvatusharjoitusten tekemiselle kouluissa.
Kiitos. Tuo viestinnälliset oikeudet on erittäin tärkeä asia, oli kyse sitten nuorista tai vaikkapa senioreista. Ja on se hieman kylmä hiki pinnassa. Itsekin olen seurannut näitä keskusteluita, joissa niin antaa ymmärtää, että sankarivanhempi on se, joka ei ikinä hanki lapsellensa jotain älypuhelinta. Ja että pitäisikö somekäyttö kieltää niin kuin suunnilleen alaikäisiltä kokonaan. Niin siinä keskustelussa viestinnällisistä oikeuksista ei ole kyllä nähty häivääkään. Mutta mennään sitten positiivisen kautta. Eli mediakasvatus hyvinvointia edistävänä käytäntönä. Mitkä teidän mielestänne on erityisen hyvin toimineita käytäntöjä, esimerkkejä niistä? Aloittaisiko Jaana? No, ainakin tämän Yrityskylä-konseptiin tosiaan niin kuin nostin yhtenä esimerkkinä, ja muutenkinhan meillä on hyviä esimerkkejä tämmöisiä niin kuin talouskasvatuksen parissa, talousopetuksen parissa tämmöisiä pelillisistä keinoista niin kuin tukea sitä oppimista. Niin kuin miten mä näkisin just niin kuin tästä taloudellisessa kontekstissa sen mediakasvatuksen rooliin siinä hyvinvoinnin tukemisessa on, että kun meidän taloudellinen hyvinvointi koostuu tai muodostuu niistä kaikista pienistä ja vähän suuremmista päätöksistä, joita me joka päivä, niin taloudellisista päätöksistä, joita me tehdään joka päivä. Ja sitten kun me tehdään sitä siinä informaatiovirrassa, jossa on niin kuin tietoista vaikuttamista, markkinointia, mainontaa, propagandaa, huijauksia, ja sitten on sosiaalisesta ja muualta mediasta tulevaa niin kuin vähän epäsuorempaa vaikuttamista, ja tietysti meidän oma mediaviestintä on niin kuin osa sitä, joka lähettää sit viestejä, että miten meidän pitäisi ajatella, mitä pitäisi näyttää, miten meidän pitäisi kuluttaa. Et sitten se, että miten se mediakasvatus voi auttaa meitä niin kun suodattamaan ja käsittelemään sitä vaikuttamista ja sitä informaatiota, että me pystytään tekemään niitä taloudellisia ja muita päätöksiä niin kun omista tarpeista ja niin kun sitä omaa hyvinvointia tukeen, eikä vaan niin, että me reagoidaan niin kun muualta tuleviin impulseihin. Ja totean, mitä Kaisu puhui näistä kielloista ja säännöistä, niin mun mielestä tästä olisi hyvä niin kuin käydä semmoista niin kuin systemaattista keskustelua, koska että mihin asti nämä päätökset on niin kuin yksilön omalla vastuulla, ja sitten ehkä niin kuin voisi ajatella mediakasvatuksen kenttää, mutta tuleeko sitten siellä jossakin se raja, että meidän pitää ajatella, että tämä ei niin kuin ole enää reilua asettaa tämä niin kuin yksilön vastuulle nämä taloudelliset tai muut tilanteet tai päätökset. Että missä se on se systeemistä keskusta, missä se raja on, ja tämähän ei koske pelkästään niin kuin alaikäisiä, tämä koskee meitä kaikkia, että niin kuin TikTokin osalta nyt on puhuttu, ja sitten tämmöisen informaatiopropagandan vaikuttamiseen liittyen on puhuttu tästä, mutta tähän pätee niin kuin kaikkeen median vaikuttamiseen, että tästä on mielestäni hyvä käydä semmoista systeemistä keskustelua. Kyllä varmasti, ja nythän on kiinnostavaa nähdä, että miten tämä digipalveluasetus DSA tulee vaikuttamaan, koska siinä on kuitenkin asetettu nimenomaan velvoitteita sitten palvelutarjoajille entistä enemmän. Saa nähdä, kumpi voittaa, komissio vai somejätit. Mutta Kaisu, minkä sä nostaisit erityisen hyväksi hyvinvointia tukevaksi käytännöksi? No, itse arvostan tosi paljon sellaista, kieltämättä niin kuin mediakasvatus ylipäänsä on onneksi nykyään semmoista, että paljon niin kuin korostetaan sitä niin kuin mediatuotantoa osana sitä mediakasvatusta, ja koen, että se on niin kuin hyvin toimivaa. Esim. Jos miettii tätä mun omaa tutkimusaihetta ja sosiaalista mediaa ja kehoihanteita. Että sen sijaan, että vaan niin kuin puhutaan siitä vaikkapa nuorille, että somessa nämä kuvat on muokattuja, niin voitaisiin vaikka luokkatilanteissa ihan niin kuin käytännössä esimerkiksi ottaa itsestään selfieitä ja kokeilla muokkaamista, että mitä on mahdollista, miten niitä on mahdollista muokata, miten helposti ja näin, että saadaan semmoista niin kuin ihan konkreettista tietoa siitä tekemisestä. Ja mä ajattelen, että sitä kautta päästään ikään kuin, no ensinnäkin se ikään kuin häpeä, mikä selfieihin ehkä liitetään, tai että sitä pidetään vähän semmoisena nolona ja semmoisena
vain tyttöjen juttujana, niin mitä en pidä kovin terveellisenä ajatuksena myöskään, niin että voidaan vähän purkaa sitä häpeää, mutta sitten totta kai päästä myös niihin keskusteluihin, että miksi se niin kuin muokkaaminen, miksi monet kokee, että se muokkaaminen on tarpeellista tai miksi monet haluaa muokata ja mikä tässä niin kuin meidän kulttuurissa, tässä meidän ympäristössä saa aikaan sen, että se on niin kuin nähdään tärkeänä. Kiitos. Mitäs Tiina nostaisit erityisen hyvänä käytäntönä hyvinvoinnin edistämisessä? Joo, vaikka olen puhunut täällä yleisesti senioreista ja kuinka he kaipaavat lisää digitaitoa, niin toki meillä on niitä päällä 70-vuotiaita diginörttejä, jotka ovat valtavan syvällä siellä digimaailmassa, osaavat erittäin paljon. Ja meillä on paljon järjestöjä Suomessa, jotka järjestää digiopastusta, jossa nämä 70-vuotiaat diginörtit on vertaisopastajina tietotekniikassa. Se on erittäin toimiva käytäntö, erittäin hyvä keino oppia lisää taitoja. He toimivat myös mediakasvattajina, vaikka tämä kasvattaja-sana ei ehkä ihan osu, kun puhutaan vaikka 80 ihmisistä, mutta ovat kuitenkin kasvattamassa niitä ihmisten mediataitoja. Kyllä nämä digiopastukset on yksi ihan erinomaisen hyvä käytäntö. Mahtavaa siinäkin mielessä, että ne ovat jo hyvin laajalle levinnyt käytäntö, että ei tarvitse sanoa, että olisi hyvä, jos olisi tätä digiopastusta. No niin, Rauna. Sä mainitsitkin jo nuorten netin, mutta mikä olisi sitten se second best hyvinvoinnin tukemisessa? Mä jotenkin ajattelen sitä myös sitä kautta, että miten me puhutaan vaikka meidän just kouluvierailuilla tai vanhempainilloissa hyvinvoinnista ja tästä erilaisten kohderyhmien kanssa, mitä MLS tehdään, niin mä ajattelisin niin, että on aika hyviä keskusteluja saatu siitä, että ollaan sen hyvinvoinnin tilalle otettukin hyvä elämä. Mitä se sun mielestä hyvä elämä erilaisista ympäristöistä voisi olla ja miten tämä digitaalinen tai mediakulttuuri ylipäänsä, miten se sulle tuo hyvää tai vie sitä pois tai muuta. Et sitä kautta lähdetty liikkeelle ja siitä on saatu hyviä keskusteluja aikaiseksi. Ja kyllä mä pidän sitä, että vaikka kuinka on mahtavia vaikka digitaalisen nuorisotyön menetelmiä ja on hienoja tapoja verkon yli tavoittaa ja käydä niitä keskusteluja, niin kyllä mä niin kuin jotenkin tunnen sen luvissani, että ne parhaat keskustelut tai ne semmoiset, missä päästään tosi ytimiin asti, niin käydään siellä kasvokkaisissa tilanteissa lasten ja nuorten ja vanhempien kanssa. Eli se semmoinen kohtaaminen, mä en tarkoita sitä, etteikö sitä tunnetta voisi syntyä myös verkon yli. Totta kai se voi tuntua ja se on tosi tärkeä elementti myös, mutta nämä erilaiset kouluvierailut ja oppitunnit ja muut on hurjan tärkeitä. Mutta mä lisään tähän ehkä vielä tähän hyvinvointinäkökulmaan sellaisen tematiikan, että jotenkin tätä mediakasvatusta pitkään pohtineena, niin mä jotenkin ajattelen, että sitä ei voi aloittaa liian aikaisin. Et mä en tarkoita sitä, että me otetaan kasalaitteita ja kaadetaan ne pinnasänkyyn ja toivotetaan onnea matkaan, vaan että ollaan tavallaan siinä lapsen kanssa ja perheiden kanssa jo tosi varhaisessa vaiheessa, kun on vaikka tulossa lapsiperheeseen. Ja siinä vaiheessa jo herätellään sitä tulevien vanhempien tätä ajatusta siitä ja heidän parissaan työskenteleviä ammattilaisten myös, että mitä hyvä elämä tällaisessa mediakulttuurissa voi olla, mitä se hyvä arki on. Ja sieltä pienin tavoin, kun me ihmetellään yhdessä sitä mediakulttuuria ihan pientenkin lasten kanssa, niin se on meille semmoinen alku siihen, että se mahdollisesti sit siivittää sitä median käyttöä kohti semmoista hyvinvoivempaa kulttuuria ja näkökulmaa. Kiitos paljon. Nyt yleisöllä on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Onkohan joku esittänyt kysymyksiä sinne digitaaliseen ympäristöön? Ja aloitetaan vaikka sieltä, niin kasvokkaiset kohtaamiset saavat vähän odottaa. Kiitos. Saisiko vielä sen dian, jossa näkyy se meidän digitaalisen seinän osoite, eli jos menette meku.fi/chat, niin löytyy se keskusteluseinä. Se on siellä dioissa jossain. No joka tapauksessa meku.fi/chat. Siellä on muutama ihan konkreettinen kysymys keskustelijoille. Haluatko Tommi lukea? Joo, täällä on kiitelty hyvää keskustelua, kiitos siitä. Ja yksi kysymys oli, että nouseeko nämä nettikiusaamiseen, talouskasvatukseen ja kehoihanteen teemat esille myös senioreiden median käytössä? Hyvä kysymys. Erinomaisen hyvä kysymys.
Ainakin nämä talouteen liittyvät kysymykset nousee. Ne on läsnä hirveän monessa vaikka digiopastushetkessäkin ja pohditaan vaikka tunnistautumista, mikä on jo itsessään monelle haaste. Ehkä se kehoasiat ei ole niin vahvasti siellä näkyneet kuin nuorilla, mutta kyllä se kiusaaminen toki läsnä on varmasti niin kuin kaikilla muillakin ikäryhmillä. Oliko vähän ympäripyöreä vastaus? Ja toinen on, että onko mahdollista saada digipalvelujen kehittäjät mukaan vastuunkantoon, että nämä uudet digipalvelut on alusta lähtien turvallisia, etenkin eläkeläisille ja lapsille ja nuorille? Erittäin hyvä kysymys. Me ollaan puhuttu paljon sitä monien palvelutuottajien kanssa ja saatettu yhteen esimerkiksi näitä vapaaehtoisia senioridigiopastajia palvelukehittäjien kanssa. Itsekin olen ollut semmoisessa tilanteessa, että palvelukehittäjän kertoo, että niin paljon helpompi saada se 30 kollega testaamaan tätä palvelua, kun lähtee kysymään muita. Että juu, näin se varmasti on, mutta se 30 kollega ei ehkä huomaa samoja asioita, vaikka ikäinen on kanssa, kuin se 70 testaaja. Että kyllä sillä olisi hirveästi arvoa, kun me saataisiin nämä ihmiset kohtaamaan paremmin toisiaan. Se auttaisi kaikkia kyllä eteenpäin tässä digimaailmassa. Tehdään työtä sen eteen ja tehdään mielellämme teidän kaikkien kanssa yhteistyötä siinä. Kiitos, se oli mun kysymys. Niin. Yksi lyhyt yleisökommentti vielä lähdetään. Hei, mun nimi on Susanna Ahonen. Mä oon Uutismedian liitosta mediakasvatuksen asiantuntijana ja vedän tällaista informaatiolukutaitohanketta. Niin, ihan mahtava, siis eikö sun nimi on Jaana? Niin, siis tästä kun tämä yrityskylä mainittu, nimittäin me ollaan juuri nytten aloittamassa tällaista prokkista yhdessä nuorten nyt tämän organisaation kanssa, jotka pyörittää näitä yrityskyläjuttuja. Ja me ollaan nyt rakentamassa sinne tällaista mediakasvatuksellista juttua. Ja sitten mä innostuin ihan hirveästi, kun sä otit ton puheeksi, kun mä olin ihan sellainen, että wow, että onpa siis tosi, koska siis se on juuri näin, mitä sä sanoit. Ja ne liittyy toisiinsa ja talouslukutaito ja nimenomaan niin kuin se mediakasvatus pitää ottaa niin kuin kaikkiin näihin. Ja nyt tässä sellainen sitten pilotoidaan aivan näillä näppäimillä. Niin mun tekisi mieli suosit vielä tästä asiasta jututtaa ja kysyn nyt vielä sinulta, että minkälaisen asian sinä haluaisit saada sinne meidän käsikirjoitukseen, kun tämä nyt sitten tehdään? No siis todella, siis mä en tiennyt, että tämä on tosi hienoa, että tämmöinen on tulossa. Kannatti heiltä. Joo. Ja tosiaan se, että tämä yrityskylä on niin hieno, että kun siellä saa mokata. Että se on se turvallinen ympäristö, että sä pääset testaamaan näitä talousasioita. Ja sä siellä saa mokata. Että voidaan keskustella tarkemmin, että mitä te olette siellä suunnitellut, mutta siis todella hieno. Ja tosiaan ehkä yrityskylän voi mainita, että tämä talous ja nuoret nyt, niin heillä on paljon niin kuin talouskasvatukseen ja myös tähän talouden hallintaan liittyvien tunteiden käsittelyyn liittyvää materiaalia niin kuin ihan nuorille ja sitten niin kuin kouluttajille. Kiitos paljon kaikille meidän panelisteille kivasta keskustelusta ja hienoista artikkeleista ja kaikille teille muillekin, niin edistäkää medialukutaitoa, hyvinvointia ja osallisuutta myös lukemalla ja jakamalla tätä teosta, josta nämä hienot artikkelit löytyvät. Ja nyt vielä isot aplodit meidän keskustelijoille.